leikkipuistossa ollaan, kun on niin siisti päivä. Mutta hei, huomenna lähdetään seikkailemaan. Ajellaan Kangasniemelle ja sieltä Joutsaan, sitten Tuusniemelle ja sitten tullaankin kotia. Toinen seikkailukierros sitten tapahtuu Saarijärvelle, sieltä Keuruulle, Juupajoelle ja Hämeenlinnaan. Ja sitten lähdetään Saariston rengasreitille. Aivan uusi juttu, meille ei olla koskaan oltu Turun saaristossa. Ja just kattelin tässä paikkakuntia, joissa tullaan käymään, siis seikkailemaan sen Saariston reitin varrelta, niin me mennään Kaarinaan, Paraiselle, Kustaviin, Taivassaloon, Vehmaalle ja Maskuun. Joten siisti lähteä sinne Turun saaristoon myös vähän seikkailemaan ja katsoa, että minkälainen se on kesällä. Mut sen jälkeen ajellaan kotia ja sitten lähdetään uudelle kierrokselle jonnekin, joten ei vielä tiedetä minne. Vinkit kehiin!